No, no. Ja sitten no, no, no. Ai. Yksi voi ottaa varalta mukaan, jos sattuu tarvitteen käyttöön. Pysytään Finein puolella ja juostaan oikein hyvin sitten karkuun Finina. Mä en muutenkaan hiastu, mutta siis jos käy heikosti, että otetaan osumaa tai jotakin, koska täällä meitä odottaa jännitystä. Jännitysnäytelmää! Ai, otsä! Näytä mulle karttaa, että mä tiedän minne mä menen. Joo, tonne päin. Päästäisikö tänne kenties? Tänne ainakin päästään. Ei tullut vielä haikaloja, koska joo, tuolla on noita perhanaa zombihaita. Niin kuin varmaan kaikki tietääkin. Täällä ei olla mitään. Eikä ne kuitenkaan osaa ovia avata ne. Täällä on justiinsa tuo. There's a back here, nothing useful inside. No perhana! Mennään kouluun. Täällä oli ainakin toi myrkkykaveri, joo. Elikkä dude niin. Tännekö? Katsotaas karttaa äkkiä, niin tietää just eikä melkein oikea suunnan suoraan eteenpäin. Äläkä pysähdy! Kahlaa! Kahlaa! Oh no! Nyt se tulee! Se tulee! No. It's locked! There is no keyhole! Okei, tästä on tätä. Ja views at the serum key. Mene äkkiä sisään. Joo. It's useless now. No syötä se sille haille. Nakka silmää sitä sille. Oi oi oi. Spamstacks. Huhhuhuh. Niinku se ois palakkaa. Kyllä te tiedätte. Emme ottaneet tämäkin. Everything is all fine, good and dandy. There's a lever. Will you move it? Yes. Imastaa vede pois. Ah. Much better. Much better, much better, much better. Mutta ei oo mitään hättä. Sankeli minä en teidän ruuaksi tänne tullu. No, nothing special. Eikä minä voisin vaikka vannu, että täällä voisi olla, jos ei ottaa ite meitä. Ei vissiin sitten. Fine. Eikä täälläkään. Nothing special. Tossa jotain kyllä vilikku, mutta mitä se ottaa jo? Tossa button, will you push it? Mitä se tekee? There was a sound from room next door. Okei, elikkä se avaa sinne oven. No niin. How clever. Missä on hai? Jossakin siellä se pomppii. Sinäpä pomppii. Sitä ei oo enää meille mitään haittaa. Oh, se meni ihan yllättävän hyvin. Ei otettu damakea. Mutta kaiken varalta toi heltti mukana, jos ois käynyt huonosti. Mitä täällä on? Klippejäkö? Joo, täällä on klippe. Yes, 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 yes. Hyvä, hyvä, hyvä. Otetaan vain. Hyvällä mallilla jälleen kerran. Nyt on jes. Nyt on oikee makiasti mennyt. Wet and useless. Mitä siellä on? Siellä on nyt se 003 vai eikö ookin? Dormitory key, joo. Checkataas, onko sekin 003. Check. Whoop. Kyllä, just tämä. Ja nyt me päästään tekemään vasta se V-joltti sitten. Koska sehän oli justiinsa siellä 003 huoneessa. Joo, I guess. Okei. Elikkä täältäkö nyt on joka ikinen alue tutkittu, joten täällä ei pitäisi enää olla mitään. Mutta katsotaan vielä karttaa varalta, että oliko täällä mitään huoneita, missä ei olisi vielä käynyt. Eipä täällä mitään huoneita enää ole, missä ei olisi käynyt. Missä se haitassa? Nyt on vielä tässä ollut. Siinä on! Vonkale! Mihin mä olin menossa? Tuota niin... Pestä! Oire! Eiku, tämähän... Me kierrämme kehää. Oliko se tämä? Vai oliko se tuolla vähän jälkeenpäin vielä? Voi saakeli. Niin äkkiä se unehtuu. Minulla ainakin. Eikö se on tämä? Joo. Elikkä... Joo, elikkä joo. Tuollako me käytettäis, jos meillä olisi niin flamethrower?
Mennäpä siitä! Siitä välistä. Tai jotain, millä me saatais noi köynnökset ja muut otettua sitä eestä, niin saatais jotain tavaroita ehkä? Mitä ei vielä saada. Joo. No, mutta nyt kun meillä on toi avain, niin nyt me päästään ainakin etenemään, so yay! Ladder, will you climb up? Kyllä kyllä, ylös vaan. Tekemään Weecholtti, sitten suht lähellä päästään hoitamaan itse asiassa seuraava bossikin. Very cool, very cool. Kyllähän se siitä lähti pikkuhiljaa etenemään eteenpäin, kun pääsit takaisin kartalle tilanteen tasalle, että mitä piti tehdä. Myönnetään kyllä minä aina välillä sitten tällöin olen hukassa, mutta no... Sehän kuuluu minulle asia! Mutta silloin tällöin sen ymmärtää, että välillä joo, mutta sillä, että niinku sen puolisen tuntia on ihan täysin hukas, että aivan niinku ei mitään hajua, että mitä pitäisi tehdä, minne pitäisi mennä, niin se on vähän niinku jo liikaa. Hetkinen, siitä puhujalle. Mihin mä olin menossa? Tännekö se oli? Joo, tänne. Eiku! Mulla on se avain, se oli 003 avain, ja sitten mä tarvitsen ne putelit. Niin, putelit mä tulin hakemaan, joo. Tulin ne ensin hakemaan. Niinhän se olikin. Ja myöskin ditchaamaan, ditchaamaan! Hirviön arkkuun tavaroita ditchaamaan, ditchaamaan. Katsotaan. Tuo nyt ainakin alustavasti takaisin. Juu, se on shotgun itessään. Joo. Nui. Sitten ne putellit. Minne ne laittoi? Hei, wait a minute. Miss, where's my bottles? Huh? Siellä te olette. No niin. Noin. Sitten onhan mulla se avain. On, okei. Okay. Sitten takaisin. Litkua keittelemme. Valmistetaan myrkkyä ja sitten se lähdetään käyttämään. Ei sinne kahteen punaiseen oveen. Ei niihin oviin. Sen mennään käyttäen sinne missähän se piti taas käyttää? Oliko se vesialue justiinsa, missä se pystyi käyttämään sen myrky? Eiku tänne. Se taisi olla se vesialue, missä sen pystyy käyttämään sitä sen Weecholti. Kai. Nyt tänne. Ja just 003 key. Heitä pois. Tulee lisää tilla. Joo, discard. Joshaa. En todellakaan kyllä vielä alettelun lopetella, mutta ajattelin, että no hoitaa niinku tästä tämän yhden Weecholt-puslen sen myrkyn keittää ja sitten Jillistä tulee suloinen myrkyn keittää. Moi! No mene alas! Mene alas! Oliko lähellä? No ei varma. Hei, nostas. You gotta pick it up! Niin. Juttu jäi kesken. Niin siitä tulee suloinen myrkynkeittäjä tai jotakin. Niin... Sitten kun se Weecholti on saatu valmiiksi, niin sitten niinku... Paussi, että käyn pitämässä pienen tauon ja sitten jatketaan. Mutta en ajatellu kyllä tältä päivää vielä lopetella. How hell no! Todellakin haluaa jatkaa, että kun kaikki mahdollinen vihdoin ja viimein toimii just, eikä melkein niinku pitää. Ei, nyt ei vaan raskin lopettaa. On tää niin nostalginen ja mahtava Resident Evil-peli itselle tämäkin. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. On vaan enämpi fiilis jatkaa ja Resident Evil-sarjaa jatkaa tietysti ja enämpikin kuvata Resident Evil 2, niin pitää pelata sitä, mitä fiilismieli tekee. Pelata, näinhän se menne. Sen me tarvitaan... Jotta ehkä. Me tarvitaan tänne se kirja, niin onkin. Voinko me tätä siirtää eestä? Ei vissinkään. Okei, ei voida siirtää eestä. Deskis locket. No kokeillaanpa mitä siellä on. Lockpickia, joo, käytä. Mitä siellä on? Come on! Siellä on... Siellä on niin krippaneita. No, minä oon muutenkin arkulle menossa, niin otetaan ribbonikki talteen. Why the fuck not? Joten joo, palataanpa täällä takaisin asiaan, kun minä oon käynyt arkulle ditsaamassa ylimääräisiä tavaroita ja hakenut sen kirjan! Hoppadurp! Moi! Täällä on. Laitetaan kirja. Eti kun toinen otetaan tuosta välistä.
There's one with white book. Take it. Take it, have it, love it. Way old report. Minä en jaksa lukea. Paussittekaa, jos haluatte lukea. Minulla on nyt fiilis, että minä en jaksa. Minä tiedän kertaa, mitä pitää tehdä. Mun pitää tehdä se myrkky, V-joltti, mistä mä oon puhunut. Mulla on siinä paperilla löyty lista noista myrkyistä, mitä pitää yhdistellä. Ja mun pitää käydä se laittamassa se juureen johonkin tappassa. Joo, one book is missing. Voi ei! Mitä me tehdään asialla? Laitetaan kirjas! Ei ollutkaan mitään. Joo. Totta niin, minne tää vie? Tämä vie... mahdollisesti toivon mukaan huoneeseen, jossa on turvallista käydä. Koska jos ei ole, niin sitten on melkoinen... rakee kuitin paikka! Äkkiä ulos täältä. Ei mitään hätää, kerkesin ulos sieltä. Hui saatana, siellähän se kaveri oli! Mä en sinua vielä haasta. Hei, minä haluan esimerkiksi mieluummin sen myrkyn keittää. Mutta missä? Voi saakeli. Väärä huone. GG. Melkein tuli ja kuolema korjas saman tien. Onko mä täälläkin käynyt? Eikö tää ollut se vessa justi se, missä mä kävin? Joo. Kävin vessassa just, joo. Vessassa kävin justiinsa tässä, niin joo. Joten minnepä. Missä huoneessa mä voin sen tehdä? Missäköhän se huone oli, missä mä tuon pystyn tekemään? Onko täällä muut? Ei missinkään. Menikö sä takaisin siihen eteen? No voi jumalauta! No menitkö? No ole siinä. Meillä kuitenkin on reitti tuolla auki, niin eipä siitä haittaakaan. Olkoot siinä. Joten... älä nyt sano, että se on jossakin tuolla, missä se pitää käydä se tekemisen se myrkky. Katsotaas karttaa, onko siellä huonetta ovea, mihin voisi mennä. Ei siellä kyllä mitään ovea, elikkä ei se tuollakaan ole. Se on pakko olla täällä. Jotakin minä en nyt hoksannut täällä. Jossain ne myrkykki täällä pitäisi olla. Ters ump number 2. No siinähän ne on, mitä muuta kuin otat. Oi saakeli. Joo. Will you put umpnum 2 in the empty bottle? Yes! Noi. Täällähän ne tehdään, missään muuallakaan. Hörppadörp. Vesi, combine, heti katsotaan. Water plus red. Elikkä umpkakoon. Jep, noi. Sitten purple ja green, elikkä... kolmonen ja seisk. Ump kakone, ei. No. Missä teillä on loput litkut? Nelonen on tossa. Ei kun niin joo, aivan. Elikkä mun pitää ensin tehdä sitä seiskaa. Joo. Otetaanpa sinua sieltä, noin. Ters ump 4. Elikkä täälläkö ei ole muuta kuin nelosta ja kakosta. Is that the case? Ei. Ei oteta. Kiitos kuitenkin. Joo. Elikkä nyt meillä on tuota nelosta ja sitten meillä on niinku... missä se on? Nelonen ja kolmonen. Elikkä me nuo yhdistettä, niin me saadaan sitten tuo... hetkinen. Purple ja green? Joo.
Nelonen ja kolmonen, eikö ookki? Joo. Niin siitä me saadaan tuota seiskaa tehtyä. Combine, noi. Noi, umpi numero 7 on nyt. Sitten sitä pitäisi saada yhdistettyä kuutoseen, eli kakonen plus nelonen suoriltaan. Okei. Sinä sieltä mukaan. Jep. Noi. Ja hetkinen, annas kun mä mietin hetken aikaa. Meillä on sitten vielä tehtävänä mitä? hetkinen, täällä. Umpkakosta, joo. The empty bottle, yes. Sitten meillä on vielä yksi tyhjä puteli ja tämän jälkeen meillä tulee vielä lisää tyhjiä puteleita, joten ei mitään hätää. Elikkä nelonen ja kakonen, niin niistä tuli kutosta. Joo, combine, noin. Sitten 7 ja 6. Eikö se ole 6 plus 7, niin siitä tulee 13 ja sitten tarvitaan vielä vettä ja punaista kakkosta. Vai niin. Ihan minä vähän ajattelinkin, että se voipi käyvä. Litkun keidoksa se meni. Kyllähän minä tämän tiesi. Misä sitä kakosta? Siellä. Joo, tuota ja sitten vettä. Noin. Ja sitten tänne. Come on. Ota sitä vettä. Chilli vettä. Ota. Katoko tiedäkö mitä? Katoko tämä on vettä. Joo. Niin on. Eli water plus U2. Vain noin. Sitten noin. Meillä on Bejolt. Joten tuo pitänee käydä viemässä. Onko se nyt sinne justiinsa sinne vesialueelle? Minun käsitäkseni. No kun mä sinne suht lähelle päästä, niin käydään tarkistaa, että jos se sinne pitää käydä heivaamassa toi myrkky, kun minä nyt on ihan varma, että pitikö se sinne vai minne käydä heivaamassa, niin käydään heivaamassa tänne vaikka aluksi. Noin. Niin se päivä lähtee käynyt. Ei se täällä se vesialue ollut. Mistä sinne mentiin? Sinne alakerta. Muistapa taas. Se on... Okei, okay, nyt te musta mieleen. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Nothing to it. Se oli siellä... kakosoven takana, ei kolmosoven takana. Tänne päin. Jos se pitää tuolla käydä käyttämässä, niin käytetään saman tien, niin saadaan inventoritillaan kuitenkin lisää, koska sitten myöhemmin tässä mennään arkulle muutenkin, niin... Whatever. Joo. Ladder, go down, down, deeper, down. Ja tota niin. Tämä on yksi semmonen asia justiinsa, että mihin toi myrkky pitää käydä viemässä ja käyttämässä yleensä tässä Resident Evilissa. Se on semmonen, mikä minulle meinaa oikeastaan aina unehtua, että missä se oli? Minne mun piti sitä käyttää? Aina ei muista tosiaankaan sitä asiaa syystä taikka toisesta. En tiedä miksi. Voi saakka. Iso vonkali. En tiedä miksi mä sitä meinaan muistaa, mutta ei se ole niin justiinsa. Kyllä se siitä. Se oli... tää kauemmaisempi oli, eiks ollukin? Vissiinkin taisi olla tämä. Jos se ei se ole tämä, niin sitten se on se viereen. Oliks se tämä? Se oli se viereen! What are the odds? No 50-50. 50-60. Mutta jospa nyt olisi vaikka muistanut, että sehän pitää tänne käydä se myrkky viemässä. Jos ei se ole tännekään, niin minne sitten? Onks sä täällä? Ei se ole täälläkään. Missä huoneessa se oli? Well fuck! Font. Kohta pitää laittaa kuitenkin pausille, kun minä haluan sen breakin lähteä pitää, mutta... Ensin minä haluan kyllä tämä selvittää tämä homma. Maybe here? Täällä sinä olet. Juus? Noi. Jep, täällä se piti käyttää. Okei. Okay.
Joo, jostain syystä tämä meinaa aina itsellä unehtua. No idea why. Joo, back. Nothing there. Nothing useful anyways, joo. Ei nimittäin olisi ollut ensimmäinen kerta, kun toi olisi unehtunut, mutta nyt te muistu mieleen ihmeen kaupalla, että hei se alakertaan, missä oli height. Tänne ei niin paljon kertaa tarvi koskaan tulla mitään tekemään, niin sen takia ehkä se unehtuukin sitten. Että tuntuu, että no sieltä sai se avaimeen, okei, siellä ei ole muuta, mutta onhan siellä, jos haluaa. Tosin tuokin on kinda optionaalinen, että sitä ei ole välttämätön pakko sillä edes tehdä, mutta niin, tulipa nyt tehtyä kuitenkin. Helpottaa ainakin sitä bossitaistelua vähän se. Ai niin joo, ja bossi tosiaan. Niin arkulle ditsaamaan ylimääräiset tavarat, noin putelit muun muassa pois ja sitten tallentamaan. Joo, kyllä näin on. Sitten mä pidän sen pienen happihyppelybreikin tässä. Tännepä, joo. Pienen breikin pidän ja sitten laitan tosiaan kaikki nämä matskut talteen. Ei hirmuisesti itse asiassa tätä... Mikä tää nyt oli? Dormitory, kun tää oli? Tai joku semmonen. Missinkin. Niin no, Plant 4-kakose saa hengiltä täältä, niin sitten oikeastaan tämä alue on käyty läpi A-pauttisralla. Että ei hirmuisesti tässä enää muuta täälläkään ole. Oikein sillä ei nopea, jos tietää mitä pitää tehdä ja milloin pitää tehdä, niin eikä eksy niin kuin minä välillä tunnun tekemään. Niin tässä ei tosiaankaan kauan mene. Sitten ehdottomasti... missä olet? Basuka siellä. Sitten noi... Flame Round sit oikeastaan parhaiten tepsi. Sitten... tuolla ja minä en ole varma, että oliko sillä mahdollisuutta laittaa poisonia. En muista nimittäin, niin otetaanpa ihan siltä varalta tuokin. Niin ja se Inkrippanikin! Tuolla. Tallennus ja tota niin niin... Combine. Nuu... Mitte. Ei anna vaihtaa, niinkö? Meneekö se näin päin? Ei se toimi, että saa toi vaihtaminen. Jaa. No, sitten me käytetään noita aluksi. Fine. Fine game. Fine. Tallennus ja sitten mä lähden pitämään pikaisen breakin ja sitten lähdetään ottaa boss fight Plant 4-kakosta vasta. Ja tämä on nyt se suunnitelma tälle iltaa, ainakin aluksi. Sitten katsotaan vielä, että jaksaako. Kyllä olettaisin, että jaksaa. Tätä nyt niin hirmuisesti enää ole jäljelläkään, niin miksipä nyt ei. Menee niin kauan kuin malttaa jaksaa. Ja virittää. Bla bla bla. Ota joo! Ääde sieltä tuonne takaisin noin. Joten tähän ihan pikkuseksi aikaa paussille. No minulla se saattaa olla 20 minuuttia, mutta teillähän se on vain maksimissaan 2 sekuntia. Hoo, mitä? What is this sorcery? Joo, eikä sinne. Palataanpa ihan kohta takaisin asiaan. Äläkö mä lähtekö mihinkään? Äläkö mä lähtekö mihinkään? Ihtelee, huitelee, saatana. Joo. Tudi! Jätäpä jatkaa. Sano minä just äsken. Joo. Orli. Orli. Niin, Plant 4-kakone. Mä en oo ihan varma, heikentikö se? Vai... Kyllä se ainakin heikenti, jos ei se kuollut tosta äskeisestä... myrkystä V-joltista, kun me se sille laitettiin sinne... Sakelin lonkeroihin ynnä muihin, mitä ovatka. Että jos ei se nyt siitä suoranaisesti kuollut, niin ainakin se on heikentynyt. Eli... minä menen melkein väärään suuntaan. Hupsista keikka. Tännepä. Mutta sitä varten meillä on asearsenaalia, mikäli se vielä hengittää tai jotain sitä luokkaa täällä. Koska no joo, kyllähän se saisi päiviltä muutenkin. Mutta V-joltti mun käsitteeksi, niin ainakin pitäisi sitä heikentää, mutta mä en ole ihan varma tappoko se sen tässä vaiheessa myöskin. Kohtaan se selvii. Ei näköi. Tappa siitä, poika! Okei, nyt pitää liikkua, ouh! Se taisi vielä osua. Okei, liikuttaa. Ammuttaa. Liikuttaa. Nui, se oli siinä. Tuliko poison? Ei tullu. Okei. Hyvin piisas noi ammukset.
6 paletta. Nice. Se olisi vissiin 4:stä. Mä saatan tämänkin muistaa väärin, en yhtään ihmettele, mutta se olisi vissiin 4:stä flame roundista tipahtanut. Joo, ei voi käyttää, mutta voi yhdistää, nui. Mutta nyt se on ainakin voitettu. Paljon, paljon kivuttomammin se nuinkin menne. Joten, oliko tässä takassa jotain meille? On. Mitä siellä? Siellä on avain. Will you take the mansion key? Aivan, aivan. Elikkä toi on nyt se viimeinen avain. Ja sehän oli, oliko se nyt helmet? Ei, kai se ollut helmet. Kummikä se oli? Oli se helmet. Okei, kattos. Ko helmet ja shield tuntuu minulla menevää sekaisin nimineen, mutta siis tietää, että avain täältä pitää kuitenkin hakia, niin that's for sure. Joo. Vissinkään täällä ei ole muuta. Nope. Okei. Okay. Se olikin ihan simppeli kaveri hoittaa. No problem at all! Helppo homma, helppo homma. Joo. Sitten takaisin. Eikä se tehnyt oikeastaan yllättävän vähän meihin teki damagea, koska eikö se kolmesti osunut? En tii. Osuu, mutta ei se tuntunut näköjään missä. Joten nyt sitten takaisin tonne niin. Wait, what? Ah, tämä! Wesker! Wesker. Albert Wesker. Jill, so you're safe. Moi! That's what I was going to say. Where on earth have you been? You disappeared from the hall all of a sudden. Like magic! I'm sorry, but I have my reasons. Perhaps you guys have met them? It was all I could do to protect myself against those strange creatures. Is that right? Anyway, it's good to see you're safe. Mm. Jill, our first priority is to get out of here. Yo. Yes, you're right. You're right! Now, there are a lot of rooms in that mansion that we can't get into because they're locked up. Oh? I have been looking around for clues. Okay. I'll go to the other house and see if I can find any clues. Will you do that? I'm counting on you. Joo. Laskeppa sitten. Minua, mitä counting on you? Hän luottaa meihin! Wesker on turvassa, jei! Joo. Niin. Se tappoi mehiläisiä pistoolilla. Whatever, mate! Whatever! Ainakin ne on nyt kuollut. Sillä on varmaan ihan hyvin sitten kuteja, koska se tappoi mehiläisiäkin niinku tosta noin vaan pistoolilla. Joo. Sillä on varmaan ihan hyvä määrä tuota ammunitionia. Niin. Elikkä nyt päästään takaisin sinne kartanoon käyttämään tuota helmetkiitä tutkimaan uusia alueita. Mutta ennen kuin me se tehdään, niin toinen nuista kyllä voidaan tonne takaisin puottaa. Tuo pidetään mukana. Kyllä mä taidan vaihtaa tässä vaiheessa haulit. Konst shells ja lisää nui. Sitten se mixed herbikin vaikka mukaan ja sitten myöskin toi avain. Ja sitten tuo käyttöön ja combine nui. Sitten mennä. Eikä meinata. Joo, se oli niinku siinä. Se oli oikein nopeasti tyylikkästi hoidettu tuo. Bossia yleensäkin tämä alue vähän sen meinasia ja jummia ainakin silloin tällöin, mutta ei hirmuisen vakavasti. Itse asiassa nyt kun mä mietin, niin otetaan varalta tosta tommonen. Just in case. Koska ne perhanan käärmeet ynnä muut, jee. Joilla on mahdollisuus heittää poisonia, niin minä en mielellään halua sitä poisonia. Mitä? Radio. Mitä on radio sanonut? Hallo? Hey, Brad! This is Jill. Brad? Hey, Brad. Tässä on Jilli. It's broken. Hallo? No niinpä tietenkin. Milloinpa se tää ei olisi tavaratrikki. Katsotaas. Minä olen täällä. Minun pitää mennä tuonne. Ja sitten minun pitää mennä tuonne jonnekin kauas pois. Oliko täällä koiri? Täällä muuten taisi olla koiri. Tästä täällä nyt ei ole koiri. Miten ihmeessä?
Kuka tappoi ne vuhvelit täältä? En tiedä. Minä otan tosta myöskin tommosen yhden normiherpin mukaan. Niin ei tarvi suoraan sitten käyttää tommosta mixed herbiä. Jos tarvitsee jostain cautionista ehkä parantaa. Ei välttämätön olisi, mutta ihan miten vaan. Minäpä kierrän täältä kautta, kun sinä juokset niinku päätön kana, mihin sattuu. Hei hei! Mäh! Never take me alive! Sieltä pääsi hyvin karkku. Joten joo, sitten... muistas taas, että mihin kaikkialle se nyt käy sitten toi helmetki. Kyllä se selviää, kun me mennään ottaa selvää pikkuhiljaa. Uit! No, ei mene alas! Mene, chill! Go down! Huh. Niin kun ne tulee ja laittaa pois, niin meille saakeli. Vissinkin tosakin piti kränkkiä käyttää sitten vähän myöhemmin uudestaan, että vesi nostetaan vuorostaan takaisin tuonne altaaseen ja sitten se vesi ei noille muille alueille liikku. Olikohan se näin? Can't remember shit. Onko täällä mitään? Täälläkö on kartta? Wah! There's a map of the garden. Will you take it? Ota vain mukaan. Ei sitä haittaakaan voi olla noita niin. Joo. Tosin meillä nyt oli jo alueet tutkittuna, mutta ei se mitään. Whatever. Jees. Niin, mutta joo, en tosiaan niinku hirmuisesti itselle laittanut takaraivoon enkä mihinkään muisti, että missä kaikkialla tota avainta nyt päästään käyttämään, mutta no... Katsotaan semmoset huoneet, missä ei oo käyty. Haa, ja se on tämä äskenen, ai että, nyt tulee jotain erittäin kriipiä ja eeppistä ja nostalgista kaikkia yhtä aikaa. Ja kyllä tekin tiedätte, mitä sieltä tulee.